Kellan ruskea, kartionmainen ja verkkomaisesti harjoinen ja kuoppainen. Jalka on valkoinen ja ontto. Sienen tuoksu on hyvä ja makuherkullinen. se sopii paistettavaksi ja muhennoksiin hyvin myös kuivottavaksi. Paistettuna kartiohuhtasieni on todella herkullinen, Suomessa se on sieni laji. Kuitenkin kartiohuhtasientä suositellaan kiehottaa ainakin 10 minuuttia tai kuivata perusteellisesti ennen käyttöä. Nähtävästi tämä ensimmäinen siene on hyvä merkki tulevalle sienikaudelle, jota kaikki hiljaisen metsästyksen harrastajat toivovat olevan parempi kuin edellinen.